Terve! Jos olet tämmönen diy-ukko itekin, niin tässä on teille 3 hyvää vinkkiä. Jos olet semmoinen, joka tekee pikkuremppoja autoihin ja vaihtaa talvella kesä- ja talvirenkaat, niin pirun hyvät vinkit siihen. Tässä on numero 1. Piltema johollinen pulttipyssy, 400 Newtonia vääntää. Lähtee renkaat hyvin vaihtaa tällä. Tämä on ollut monta vuotta käytössä ja toimii aina vaan. Sitten uutena tulokkaana Mech Tools 80. Ei hintaansa hauku kovin kova. Täältä löytyy kaikki perinteiset työkalut. On räikkää, kiintoavainta, kaikennäköisiä erilaisia kuusiokoloja, torkseja. 80. Ainut miinus, että 18 ja 19 lenkkiä ei oo, mutta ne ostaa siihen kylkeen, niin ei tarvii muuta. Sitten löytyy myös renkaan avaukseen ja sitten on nuo tulppaavaimet tuolla. Sitten vielä pikainen. Sitten tunkki, koska se nyt tarvitaan renkaiden vaihtoa yleisesti noin. Mech Tools. Oliko tää joku huntin verran? Jotain semmoista huntin puolin tai toisen, muista mitä. Matalaprofiilinen. Ihan saatana hyvä. Suosittelen ostamaan. Se on hintansa haukkonut kans monet kerrat jo. Tuo on koko kesän ollut tässä toiminnassa. Mä oon paljon sille nostellut. Samperi hyvä vehje. Ei muuta kuin ostoksille.